Heipä hei, junalla ja bussilla kulkijat, Train Station Renovateur simulaattori peli. Tein tästä aikaisemmin demosta videon ja nyt minulla on sitten käsissäni tämä pelin. Tämä on joku testing-versio tai joku semmoinen, en tiedä miksi näin, mutta sain koodin tähän pelin tekijöiltä. Olen siis saanut pelin ilmaiseksi. Minulle ei makseta mitään tämän pelivideon teosta. Enkä ole maksanut siis pelistäkään itse mitään. Tarkoitus on saada tämä nuhisen näköinen asema näyttämään sitten paremmalta. Aloitan hommat sillä, että esimerkiksi me tarvitsemme tänne roskakorin. Nostetaan siihen. Aha. Sitäkö ei saanut siihen vielä laitettu. Buy container. Mixer. Noniin. Tuo on vihreä, se kuuluu eri paikkaan. Metalliroskaa. Ah, se oli pahvia. Teemme nyt sen tavalla, suinkaan en pyörittele tätä videota niin kauan, että päin täällä on iso pönttö. Mitähän tuolla tehdään? Tämä varmaan ihmetään tätä vettä pois luultavasti. Hoitelen näitä perustehtäviä tästä pois, kuten siivoamista. Oho. Rähtääkö häntä, kun heitetään tuonne noin. Oho, ei heitetty. Siivoilemme aluetta ja sitten vähän tämmöisessä tepeissä tämän sisällön teille tarjoilen, koska tässä on aika paljon tämmöistä hidasta tekemistä, minkä tallentamisessa ei ole sitä, tai näyttämisessä ei ole mitään järkeä, koska tämä on tämmöistä siivoiluhommaa. Jännettä terästä ei mitenkään niin kuin kierrätä. Se ei ole erikseen metallille omaa keräys. Oho. Keräysastioita. Tämä on kyllä aika surkean näköinen maja. Tää tulee vesi sisään ja luultavasti vesi menee myös ulos, mikä sinällään parempi. Hiiliä. Tähän täällä on oikein puhasteltu, kun on näin. Myrkkyä, tai siis palavaa venettä. Täällä on lautane. Täällä on junanveturi. Sinne. No ei toimi minäkään tuo pönttö tuonne. Tämä kannan tänne päin, kun tänne jonnekin tilataan toinen. Roskaseen, olkoon tuohon. Ostan siihen tämmöisen erillisen laatikon, mihin menee niin kuin kierrätys. Musta kai mistä kierrättää. Olet tyhmä idiootti, jos et kierrätä. Tuonne tuo kuuluu. Sieltä saatiin vähän pätäkkää. Tynnyri. Oho. Palavat aineet samaan laariin. Tuota on kummallinen, että noita ei mitenkään huomioida, että ne on eri tavalla tavaraa. Tänne voi ottaa myös toi sekaboksi, koska sinne menee ehdottomasti eniten. Oho. Eniten. Oho. Sitten lähti ääni. Noin. Mennään siivoilemaan tätä pihapiiriä ja me näemme ehkä kohta uudestaan. No niin, nyt olisi roskat siivottu aika lailla täysin. Mutta kaikki on mahtunut laariin, joten täällä pitää käydä tämä jollain tavalla clear. Siinä meni 200. Mutta saadaan täältä saman verran enemmänkin takaisin. Nostellaan tavara tonne. Tota laaria ei tyhjentänyt, vielä. Tätä huonosta tyhjensin ja hakkasin rikki kaikki mitä sain. Onko tää, tuo oviokin on vaihdettu, kyllä. Samoin täällä, täällä on vähän pesinen. Ja täällä oli vielä yksi särjettävä asia. Hieman hassusti tämä rikotaan, tai korjataan, tai miten tonkaan, niin jakoa avaimella. No niin, siinä on uusi lamppu. Toimiiko tällä nyt? No niin, valot toimii. Täällä on toinen itse asiassa, joka on vielä rikki.
Tälle vaan heltaa jakoavainta ilmassa, niin kaikki korjaantuu. Täällä ei tainu lamppua olla. Kohdattaako täällä ikkunat aika huonossa hapessa, mutta ei kerro mitään, että miten niille pitäisi tehdä. Reward Unlocker. Ja tämä reikäinen talo. Ah, tossa oli vielä lankku. No, väärä. Siihen korjautui ihan vaan, kun paukauttaa vasaralla. Tänne ei voi tehdä mitään muuta. Täällä oli kiskossa korjattavaa. Onks tässä mitään fiksattavaa? Ei. Täällä on tikku. Täällä on... Tähän pitää käyttää hiomakonetta. Tuolla sandpaper. Hiotaan täältä kisko iiltäväksi ja ihanaksi. Täällä on toinen. Tämähän hieman niin kuin yksinkertaistettu tämä ehjääminen ja muutenkin työkalut löytyy monen eri asiaan, mutta silti kaikki toiminnot on hyvin yksinkertaisia. Mikä siinä on ihan ok? Tämä on tämmöinen ajanviettopeli, missä ei ole tarkoituskaan olla mitään syvällistä tarinaa tai... Tosta särjetään noin vaan. Vaihdetaan tänne uudet pölkyt. Ei tunnu missään, kun heiluttelee menemään. Ja sitten, onko meillä täällä muuta päin täältä guusta, niin saadaan tämmönen skanneri, joka näyttää, että missä on vikaa. Tämä on kuulkaas puhdas. Semmonen homma, että vaihdetaan tuolta käsi käteen ja tämä pönttö pitää selkeästikin viedä sinne, missä sillä oli kuva tossa tai tommonen placeholderipaikka. Mulle tonne kytketään toi letku ja sillä imetään toi vesi pois. No, tässä on vain yksi pätkä kerrallaan, tai siis kaksi pätkää, mitkä pitäisi kytkeä. Okei, se menee tonne. Mutta emme voi tuohon sitä vuorottaa. Katsotaan. Connect pipes first, kyllä. Sen pitää viedä toinen letku sitten. Toinen letku laittaa paikalleen. Letku letkeä ja... Vuorottaa sen tohon noin, no. Noniin, täällä tupakan tumppaja oli lattialla vielä. Mä varmaan pistää kiinni nyt. Aha. Mikä sen letkut hävis? Letku letkeä lähti. Pistän tämän takaisin tänne konttiin. Letku ei enää oo olemassa, joten se varmaan oli sitten hyvä. No, kun vessassa ollaan, niin mitä tänne tarvitaan? Bathroom Elements 16. Mennään tänne kauppapuolelle. No, roskakoreja tarvitaan iso kasa. Ostaa niitä saman tien vaikka 10, koska niitä menee varmasti jonnekin muuallekin. Sinks. 2 kappaletta. Koristeita. Mikäs se olisi tämmönen vessaan sopiva? Täällä on vaan kukkasia. Kaikenlaisia tämmösiä merkkejä on. No, mikä ettei Snowman? Sehän on ihan sopiva vessaa. Koristeeksi ja sitten tommonen possu. Buffalo. Ja Bathroom Elements, niitä tarvitaan paljon. Sitten vaikka 4 pönttöä. 2 kusilaaria. Cubicle d'Or. Wooden Boy. Tää on noita vaikka 2. Ja tollanen. Niitä ei varmasti tarpeeksi ole, mutta lähdetään lätkimään niillä. Roskakoreja. 2 kappaletta. Tuohon toinen. Sitten näitä käsienpesualtaita. Tuohon menee 1 ja tuohon menee toinen. Ja taas niitä kupikleja tuolla. Käännetään se. Ah, se ovi on tuolla puolella. Ja tapauksessa menee tänne nurkkaan. Siihen vie toinen.
Noin. Lähden päästä tuonne pöntöön laittamaan tänään, kun... Oho. Tämä jäi tähän vähän hassusti. Pönttö. Siihen ja sinne. Sitä pöntöt myöhemmin. Ops, myöhemmin lisää pönttöjä. Miten nämä on tämmöset tavallaan kovin kummalliset. No, sitten on tämmönen tänne tuo tänne seurusteluasetelma, eli jos on kaverin kanssa pönttöretkellä, niin siihen toinen ja toiselle. Tässä on polvet on vähän yhdessä, mutta siinä on sitten tunnelmaa siihen hommaan. Ja roskakori meitä tänne laittu lumiukko. Se nyt sopii tuohon keskelle lattiaa, miksikäs ei. Tuossa voi sitten käydä silittelemässä tuommoista juttua. Bathroom Elements. Pisuari tuohon. Toinen pisuari tuohon, niin voi sitten lorottaa kivasti menemään. Tuossa tuossa pikkusen privarisiteettiä, niin tuo... Tää kattelee aika ikäisesti tämä mullikka tästä pippelin suuntaan, niin pistetään siihen eteen tuommoinen. 7 bathroom elementsiä tarvitaan vielä lisää. No, hand dryer, niitä vaikka 4 ja noita sitten 4. Nyt taas tuolla yksi muuten liikaa. Hand dryeri tuohon tietenkin, tää on soap dispenseri tuo. Toinen. Tosta voi sitten hommata vähän liukkautta. Oho, se meni vähän hassuun paikkaan. Dryeri ja tänne kummallekin oma dryeri. Se on valmis. Vähän on kummallisen näköinen vessa, mutta niin olen minä itsekin. Seuraavaksi tämä halli, mitä tänne pitäisi tehdä. Furniture dekoraatio, no niin, trash cans tulee tänne yksi. Heti siihen. Elektroniikka... Mitäs se nyt toi? Furniture. Se on tuo. Kaappi. Miksikäs ei. Hylly. Miksikäs ei. City light. Mä en tiedä mikä. Joku mainostaulu. Otetaan tänne pikkuinen pöytä. Ja sitten, oliko se nyt 4 niitä vasta 3? Nyt minä... Tuota vielä yhden tarvita. No, otetaan se siitä. No, ostetaan toinen pöytä. Dekorations, eli koristeita. Tämä on hassu, täällä koristeessa lähinnä näitä pömpeleitä. 2 tollasta. Ja sähkökänkyrä. Mikäs se näistä nyt on? Electronic equipment. Tosta. Täällä voisi olla vaikkapa näppäimistö tuolla lattialla. Eli roskakore ei laita, mutta näitä tuli tänne 2. Käännetään se nyt suurin piirtein fiksusti tuohon nurkkaan. Noin. Siihen viereen tämä toinen. Noin. Pöytä on tossa ja toinen pöytä on tossa. Kukkasia. No, tuossa oikea paikka ja tässä ikkuna edessä toinen, niin saa valoa mukavasti. Ja sitten se näppäimistö. Se on numero 6, se näppäimistö tuohon pöydälle. Tadaa. Valmis. No niin, nyt on tavarat kai kerätty. Pistetään kalustaa tämä sali. No niin, traskänsejä tulee tänne 2, joten helposti päästään tosta 1 ja... No, niitä näköjään vielä tuli roskakorjassa tuo liikaakin. Muita varoita ei oo. Eli me haluamme tänne benches and chairs. 2 niitä. Koristeita. 2 tommosta. Furniture, eli tollasia. Kukkasia. Ja kello. Kello paikalle. Okei. Roskakori ei laita penkki. Siinä on hyvä paikka ja sitten siihen roskisten väliin ei näköjään mahu. Tänne päätyöhän se kuuluu niin kuin nenäotsaan. Noin. Pukkanen.
On aika iso kukkanen. Tuonne toinen. Pöytä. Tuohon ja kello seinälle. Ah, dekoraatioista puuttuu kaksi vielä lisää. Mitä mä taas ostin niitä liian vähäsen? Jotenkin häviää aina tämä tommosia kaksi. Sillä tehdään tämmönen tilanjakohomma. Ei tehdä mitään tilanjakoa, mutta tuohon tomaattiviljelmä ja vähän väliin toin. Ei mahu. Noin. Vielä ei ole täydessä prosenteissa, täällä on vielä jotakin tekemistä. Skannaus sanoo tästä alueelta, että ei mitään. Selvä. Skannataan pihapiiri. Löytyykö täältä jotain huomioitavaa? Ei. Jotain on tekemättä vielä. Tehdään tuohon sitten vaikka roskiksen tyhjennys. Ei pitäisi vaikuttaa tähän mitenkään. Jossain kohtaa on vielä clean up and furnish ticket office. Oliko täällä? Niin, täällä on vielä oma huone täällä takana. Tämä puoli on laittamatta. Okei, trash cans. No niin, tänne tulee heti roskis. Mitä näkyy vielä jätä roskiksella kuinka paljon? Tuli ehkä ostettua vähän liikaa niitä. Benches and chairs. No tännehän kuuluu tommoset työskentelypöydät, eiku tuolit. Kelli kuuluu tännekin. Ja furniturea. Täällä on tommonen... Tuossa on tuon työpöydät on jo. Pari tommosta hyllyä ja pari tommoset... Tollaset. Tuoli. Jotenkin tuohon eteen. Ja sieltä tuli tähtisade. Ja mitä nämä rewardit? Ah niin, nämä on junia. Siellä on semmonen... Pienois... junarata tuossa toimistolla, niin ilmeisesti nämä tulevat siihen sitten nämä. Otan, että kello eteen vähän hassusti, mutta elämä on. No itse asiassa ei tullut niin hassusti kuin mitä ajattelin. Lipasto. Tuohon, niin saako sen päälle tois? No ei saanut. Saataan lipasta nyt toiselle puolelle, mutta käyn tästä niin päin, että sitä voi käsitellä. Ja dekoraatiot jäi taas huomioimatta. No, tommosia lamppuloisia, eikö kukkaroikkuroisia. Säkään ei saa kiinni tuohon päälle. Tää on vähän kummallista. Noin, 98%. Jotain on vielä löytämättä. Mulla täällä jotakin vaihtamatta. Ei. Vai onko? Ei. Task complete. Olisiko tuossa ratapihalla sitten? Mitä mä katoin tästä? Jotain on vielä löytämättä. Minäkö olen etsimässä? Tämä sä jää nyt kyllä. Hetkonen, olisiko se täällä? Kyllä. Mä ajattelin, että tänne ei ole tulemistakaan, mutta kyllähän tänne oli tulemista. No niin. No. Ehdin jo tuosta... Ei. Ehdin tuosta jo parit roskasäiliöt hävittämään. Kun totesin, että ei varmaan enää roskia tule lisää, mutta... No, level completed. No niin, hienosti meni tämä. Täytyykö todeta, että vähän antiklimaattinen oli tämä tehtävä. Tämä nyt ei näytä kovin hienolta paikalta nyttenkään. Täällä on, no, tämä on aika korun näköinen. Täällä on varmaan saakelisti hyttysiä ja kaikenlaisia kärpäsiä ja esiliskoja. No ne ei niin haittaa, mutta käärmeitä ja muuta. Peukko perä, jos tykkäsit. Jos et tykännyt, niin sitten enää laita peukkoa. Tosi, jos et tykännyt, et varmaan katsonut tänään sitten muutenkaan, niin ei varmaan kukaan mukaan. Ensi kerran sitten samaa tästä aiheesta tai jotain muuta. Hei, hei.